Mä tajusin, että on ihan sama, jos Jumala antaisi mulle 1 000 000 tai 5 urheiluautoa ja vaikka mitä tahansa hän antaisi mulle, ei se merkitse, että hän rakastaa minua. Kyllähän rikkaan on helppo antaa. Rikkaan on tosi helppo antaa, ja se merkitse, että rakastaa, niin kuin mikä se oli se elokuvatähti, kun antoi kutsu 14 ystävänsä, antoi jokaiselle matkalaukullisen rahaa, jos oli 1 000 000. Mutta hän oli just myynyt tämän firmansa, siitä hän oli saanut jo 1 000 000 000. Eli toisin sanoen, se olisi sama, jos minä saisin 1 000 euroa. Kutsusin 14 kaveria sitten, ei mä nyt osata teidän rakkautta, tässä on jokaiselle teistä euroa. Niin saman verran se olisi ollut. Ja jos sä oot rikas, helppohan sun on antaa. Eikö se merkki, että Jumalahan on rikas kuin mikä? Vaikka hän olisi kuinka antanut ja siunannut, no totta kai se todistaa siitä hänen hyvyydestään, kun hän antaa. Se todistaa sitä. Mutta se, mikä todistaa eniten sitä, että Jumala rakastaa minua ja sinua, niin sen todistaa tämä tässä. Tämä on suuri, että hän tuli ihmiseksi pojassansa, Jeesuksessa, meidän keskellemme. Ja meni kärsimään suunnattomat kärsimykset. Meni kärsimään suunnattomat kivut, että hän voisi pelastaa meidät, että me pääsisimme pois tuomiosta ja synnistä. Hän meni, se osoittaa sen rakkauden. Ei se, että se on uppo rikas ja lahjoitat jollekin jotain, se on ihan hyvä asia. Mutta se, että sä meet jonkun edestä tekemään jotain, sä meet kärsit jonkun toisen puolesta, se alkaa todistaa jo rakkautta. Niin kun ristityö osoittaa kaikista eniten ja todistaa sen, että Jumala rakastaa sinua valtavasti, eikä halua, että yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi. Ei yksikään. Jumala ei tahdo sitä. Hän on valtava rakkaus. Ja kun me ymmärretään, kuinka paljon hän rakastaa, niin me aletaan uskoa siitä, että kaikki tämä muu hyvä, mikä se sitten onkin, mitä me tarvitaan. Kun hän on El Shaddai, äidin rinnat sanotaan, Herra kaikki riittävä. Että kaikki muu on pientä sen rinnalla. Se on tässä mun laitettu jopa tähän mun sormukseen, Roomalais 8.32. Silloin kun mä sain hyvän lahjan, kun mentiin siis kihloihin. Puolison hän antoi mulle avun, joka on sopiva. Oi rakas Jeesus, tämä lukee siis Roomalais 8.32, että jos hän, joka ei säästänyt oman poikansa, vaan antoi hänen alttiiksi meidän edestämme, niin kuinka hän ei sitten lahjoittaisi kaikkia muutakin hänen kanssansa. Se on paljon pienempi asia, mitä ikinä sä koet ja saa. Hän on jo osoittanut, että hän rakastaa sua valtavasti, niin kuin Johannes kirjassaan kirjoittaa, että hän kehottaa niin kuin uskomaan sen rakkauden, mikä Jumalalla on meitä kohtaan. Että usko se rakkaus. Usko todella, että hän välittää sut valtavasti, että hän rakastaa sua paljon enemmän kuin yksikään ihminen voi sua koskaan rakastaa, niin Jumala rakastaa sinua. Ja sen tähden antoi valtavan veristen uhrin. Kärsimyksen sinun puolesta, että et sinä vaan joutuisi kadotukseen ja tuomiolle, vaan sait kaikki synnit anteeksi, puhtauden ja oman tunnon rauhan ja kaikki muu sitten tulee siinä ohessa. Se kaikki muu on pientä, mutta kuinka hän ei lahjoittaisi kaikkea muutakin, mitä se tarvitsee hänen kanssaan, kun hän on antanut sen suurimman. Niin. Ei mitään 1 000 000 matkalaukku, se on pikku juttu rikkaalle. Oi rakas, ja nyt menikin yli liikaa. Mulle on ollut tää kello.